Tässä sitten tota... Tonne. Kaikki muutkaan pitäisi olla tehty, paitsi tota noin. Se yksi tehtävä. Aha, niin sitten se joku sub 13 piti löytää jostain, mutta... Mistä se muuten piti olla? Sub-level 13. Did someone say haunted? Onks mulla mitä? Valkeita pyssyjä ollenkaan. Unohtu kerätä niitä. Eipä se semmoista, että kannattaisi. Mitä en tiedä, mitä tuo punainen tarkoittaa, mutta kyllä tuo nyt on. Pare pyssy. 69, 57. 24. Okei, okay, no ehkä se ei lähesty kuitenkaan. SMG. Molemmat lähtee pois. Martian Lord! Mennäs nyt sitten tuota nolaamaan itteen taas eteenpäin. Nolaamaan itteensä eteenpäin. Voisin kuvitella, että jossain vaiheessa ruvetaan olemaan suht lähellä niin kuin sillä tavalla loppuhommeleita tässä. Minnekäs tämä vasta pitää mennä? Jos menee niin... Tuonne, niin tää on just mitä mä... Hold up. I'll handle this. No niin, tää. No justi se. No voi sen siitä saa, kun niitä ei tapa. Helvetti. Toisen kerran joku kuulin tuolla. Auto yliajamainen. Kaks pyssyäkö sieltä tuli? On kuitenkin 2-4. Kaksi vitonen sukkulat, joo.
No sieltähän se tulee taas perässä. Aika hyvin mä kuitenkin sanoin, että mennään nollaamaan itsemme. En ihan hirmu kaukana ollut. Varago Solitude. Just täällä taas tehtäviä on vaikka muille jakaa. Search that site for a way into the vault. We go there, we get what's inside it, and we use it to kill Lilith, Roland, and all those sons of bitches. Once I'm even with those two, you won't see me again. Little Rathid told me you're on your way inside the moon. Whoa, that's wicked. If you see anything you think's valuable, grab it for me, eh? And be careful, won't you? You got bad place and need a worry. Watch yourself and use plenty in the medicine. I see you soon, yes? Yes, das Vidania. Mm. Day 24. The refinery work took longer than the engineers estimated. Extracting the methane has exposed a deep shaft that the scientists on site say looks to be of Iridian origins. Now engineers are reporting seismic activity they think is linked to draining the methane. If we... Täällä on muuten kaksi shield tai tämmöstä kukkelus, mikä on tumma. Get out first light. It won't be a moment too soon. Näitä on aika hyvää tämä. Katsotaan se toinen. Tuolla ei ollut edes tota. Molemmat kun ne hyppäs tonne ylös. Tänne tonne katolle kaikki. Hyvä, että ne yhdestä kuitenkin kuolee. Ei tarvi, mutta mitä ne kaikki tonne katolle mennä? Katsotaan muuten karttaa vähän, että mitenkä sinne mennään ja mistä kautta mennään. No ei päästä hirveesti näin. Tuolla on muuten aika iso kartta vissinkin, kun noin laajalla alueella nuo huutomerkit. Tuollakin on joku paikka. Se onkin badass, no ilman, kun sillä kesti vähän sitä.
Mikähän tuo on? Mikä tämä on? Mikä tämmönen? Minkä se hävis? Shotgun on ihan paras tohon ensin mun pyssystä. Sinne meni, ei sain hapeen kuitenkin. Kahdesta näkyy nuo kuulevan noin eternaan, tosin se oli 2-4 kyllä. Jotta meikäläisen skillsestä kertoo, että iloinen on kun 2-4 tappaa. Tuolla olisi se hyppyri tossa, mutta en mä sitä halua käyttää. En halua sitä käyttää, mä haluan mennä siltaa pitkin, tai maata pitkin. Siltä näkyy olevan. Onkaan tässä muuten se samanlainen. Että jos on shieldit. Tää tyyppi, jolla on shieldi, ampuu yhdellä laakille, niin saa badass pointseja tai jo. Ja tuolla on taas nuo saatanan nörtit, jotka läpi ei pysty ampumaan. Taitaa olla oman polulla sinun. So, since Zarpachik is dead, I'm gonna go ahead and throw some loaders your way. Moonshot's been pointing here right now. Try not to be standing under the supply fire. Don't want to do that. Why are these assholes still fighting? Their leader's history. Why not kick back, take a break, go see the sights? Never mind, we'll wipe them out soon enough. That'll be the same. Oh yeah. Well. So you're heading into some kind of super secret alien cave or something? Sounds kind of fun. Take some piggies if you can.
takana on joku. No nyt mä sitten sen tapoin ja nyt mulla ei oo niinku second kill, mikä tää fight for your life, minkä tää. Helvetti. Missähän mä oon tää? No niin, minkäs takia noita ei pysty ampumaan? Distinct purple rash on their skin. I've also noticed a strange calm is cast over most of the men. Tomorrow, I will lead a team into the shaft to discover the source of the strange vapors we're breathing. Aika catchy kuitenkin tuo. Oho, nää on noin missä mun omia. Siitä pääseekö tonne ylös jotenkin? Hypätäis tosta. En vielä käyttänyt hypätä sieltä. No vittu, mistä mä nyt happeen saan taas? Mä oon oikeesti happea saa tuon. Mä en pääse ylilentämään siitä. Tuoltahan mä sitä olisi saanut.
had spoke. I understand now. It led us down into a vault of sorts. Inside it was so... I saw. The knowledge it contains is too powerful. Keeping that vault out of human hands is the only thing that matters. Miksi mä tänne sisälle muuten tulen? Tuossa on Cult of the Vault. Tämmöseen paikkaan sitten. Aha. Niin se on tää. Okei. Elikkä mun pitää mennä tuonne. Mikähän paikka tää taas on? Jotenkin tuolta kautta kiertää taas. Oh, hei hei. Tuonne varmaan jossain välissä pitäisi mennä sitten. Tuonne kanssa. Nuista muuten paikoista, mutta varmaan nuo huutomerkit löytyy. Joo, niin. Sulla on nuo. Käskään käydä. Mikähän tämä on? Onks tää se mikä tyyppi mikä pysäytti luurit siinä alussa? Guardians, Defenders, Defenders of the World. Okei. Don't.
Pyssykkä jää siihen eteen. Missä tuo on? Saapi tähätäkin minuuttitolo, kyllä ei siitä huolimatta osu silmäistään. Sieltä tulee toinen guardia. Mä oon taas vähän niinku pihalla kuin lumiukko tästä hommasta, että mikä? Mä en nyt sisään kautta mennä sitten. Good news, John. You're through. And this time the board is behind me. You've been terminated. You say one more word to me, and I will make your death slow. What are you? That was three. I'll be seeing you soon. I'm doing it! I'm doing it! I'm doing it! Somebody! Please fire! Eternal frenzy. Wow, I mean, there's a lot of weird alien crap around here. That's gotta be a good sign, right? I mean, something real juicy is waiting for me down there. Se on kyllä totta, aika outoa tyyppiä tulee vastaan. Toisaalta kun ykköstä on pelannut, ykkösen on pelannut, niin eipä se nyt siihen nähdä, tuolla on eko. Yep, you're heading in the right direction, basically towards that huge freaking purple hole. Keep that up. See where that takes you. Mm-hmm. I surrender! I give up! Of course he does. Now kill him. Ah!